Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Pieni lähtölaukka numero 8. Fresh Talent on askelillaan. Lähdössä jää 16. Lunar Eclipse. Johto on 2 Adopted Sun, rinnalle tulee 5 Sing Dumoulin, johtavan kannassa 1 Tail Cometa laukalla, 9 Laver Nordia. Etukaarre 2 Adopted Sun pitää kiinni johtopaikastaan, rinnalla vaatii vauhtia 5 Sing Dumoulin, johtava seuraa 1 Tail Comet, kärkikolmikosta tulee hieman väliä 4 Rasmus. Keskijoukoissa laukkaa 7 Pat Me, laukka myös numerolle 15 Amazing Vareko, kun puolikas avataan aikaan 21.0. Hylätään 15 Amazing Vareko, liiat laukat. Takakaarteeseen ja 2 Adopted Sun, 5 Sing Dumoulin jatkavat rinta rinnan. Kärkiparja PSA 1 Tail Comet, sitten parikymmentä rakoa tulee 4 Rasmus. Kupellaan 11 Directive, näiden tuntumassa 12 Magic Boss. Tästä 10 väliä 6 Freaky Freedom, josta seuraava 3 Regal Sun. Hännillä laukkaa 9 Laver Nordia. Etusuoraan tullaan, kierros täyttyy ja 2 Adopted Sun vie sen aikaan 19.5. Rinnalla painostaa 5 Sing Dumoulin, kolmantena seuraa 1 Tail Comet, neljäntenä 4 Rasmus, tämän kupeella toista rataa 11 Directive, jonka tuntumassa sisällä 12 Magic Boss, näitä ajaa kiinni numero 6 Freaky Freedom. Sitten toista rataa 8 Fresh Talent, sisällä 3 Regal Sun, takanaan 13 Debi Arch, jonka rinnalla 10 Mike Speed. Tästä pari mittaa väliä tulee 16 Lunar Eclipse, siellä keskijoukoissa hapuili 6 Freaky Freedom, tulee nyt kolmannella ravia. Hänillä tulevat 9 Laver Nordia, 14 Claudia Frontline ja hylätty 15 Amazing Vareko. Kolmas puolikas mennään aikaan 25.0. Ja päätöspuolikas käynnistyy, 2 Adopted Sun jaksaa johdossa, tuntumassa tulee 4 Rasmus, kolmantena 12 Magic Boss, neljäntenä 11 Directive, siellä sen rinnalla toista rataa yrittää 8 Fresh Talent, kolmannella on 6 Freaky Freedom. Maalisuora aukeaa ja 2 Adopted Sun edelleen kärjessä. Kakkosena on 4 Rasmus, sen rinnalle kipua 12 Magic Boss, sitten 11 Directive. Satamaaliin ja 2 Adopted Sun on vailla uhkaajia. Kakkosena 4 Rasmus, kolmantena 12 Magic Boss. 2 Adopted Sun.